Arvoisa tasavallan presidentti, hyvää itsenäisyyspäivää. Olen seurannut teitä presidenttinä, puolustusvoimaan ylipäällikkönä. Jatka samahan mallihin. Meidän hyvinvointivaltion liitokset natajaa ja metsä on meille kultainen, ammentava voimavara. Ei muuta kuin metsäjalosteet kaikki eri muodoissa käyttöhön ja jalostetaan loppuun asti. Sillä Suomi lähtöö nousuhun. Minä haluaisin tehdä tämän maan hyväksi Euroopan parlamentissa töitä joka päivä kansalaisten ja kotimaani Suomen eteen. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö, voisit tehdä sen tämän maan hyväksi, että sanoisit tälle kansalle, että meidän pitää tehdä yhdessä töitä tämän maan eteen samalla lailla kuin aiemmat sukupolvet on tehnyt yhdessä porukalla. Juuti tässä moro ja kaikille erittäin hyvää itsenäisyyspäivää. Suomi on paras maa. Haluaisin, että meillä täällä kaikilla on hyvä ja turvallinen olla. Meillä on loistava presidentti, meidän tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Tekee kaikkensa, jotta meillä on turvallinen isänmaa, niin kuin se on aina ollutkin. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille suomalaisille. No kuule, tässä iässä kyllä onkin paras sit, jos annat mitä voi, ja se tarkoittaa, että suosis suomalaista. Kyllä mun mielestä Sauli Niinistö on ihan mies paikallas kuule ja tekee sen verran kuin pitääkin. Hän pitää hyvät suhteet ulkomaihin eikä täällä kotimassa niin kauheasti puutu asioihin, eikä nimittele kavereitas mihinkään. Ihan hyvin hän toimii. Terveisiä täältä Äkäslompolosta Ylläkseltä. Meillähin semmosia terveisiä lähettämättä. Täällä me painamaan yrittäjät selkänahka verillä hommia, että Suomessa työpaikat säilyy ja mahdollisimman paljon saadaan tänne Lappiinkin niitä. Ja semmosia terveisiä me tasavallan presidentille lähettäisiin, että kauhean paljon jeesaisi, jos mahdollistaisi näitä meidän elinkeinoja sillä lailla, että helpottaisi lakien ja sun muiden puitteissa, että on helpompi toimia täällä. Eipä mulla muuta.